Nuva haluaa antaa nuorille mahdollisuuden kuulua ja näkyä. Siksi toimimme megafonina nuorten ja kuntapäättäjien välillä. Meillä on Nuvankaa kerran kuukaudessa kokouksia ja meillä on myös tosi tiivis yhteistyö muiden lautakuntien kanssa. Meillä on tosi laajat vaikuttamismahdollisuudet ja vaikuttamisen lisäksi kokouksista saa kokouspalkkioa. Ansioituneen työn seurauksena meille on myönnetty nuorisovaltuustomyönteinen kuntasertifikaatti. Me Maskun nuorisovaltuustossa osallistutaan moniin tapahtumiin ja sen lisäksi järjestetään omia tapahtumia ja toimintoja. Tästä esimerkkinä on erilaiset lajikokeilut, joissa on päässyt kokeilemaan vähän kaikkea tavallisesta poikkeavaa, kuten ratsastusta ja kartingia. Nuvalla on vuosittainen määräraha, jonka avulla me pystytään tekemään hankintoja maskulaisten nuorten toiveiden ja tarpeiden mukaan. Näistyviä esimerkkejä on tämä graffitiseinä, 3D-tulostin ja ukrainalaisille nuorille järjestetty ilta. Ilman mahdollista kannanottoa tässäkin pitäisi nyt istua nojatuoleilla sohvalla lyhäämisen sijaan. Me ollaan otettu kantaa moniin nuoriin koskeviin asioihin, kuten Lemun hyvinvointikeskukseen, kiusaamisen vastaiseen kampanjaan ja puhelimen käyttöön oppitunneilla sekä ilmaiseen ehkäisyyn. Maskuun haetaan jälleen uutta Nuvaa ja se haetaan vuosiksi 2024 ja 2025. Ehdolle asettuminen on 1.11. ja 15.11. Nyt on just sun aika lähteä mukaan. Tätä on Maskun nuorisovaltuusto.